kesän ensimmäinen mansikka. Mitä on paras olla nyt erittäin maukas ja maistuva ja... Täällä ottaa toinen, kun ei oikein päästä tuosta mausta sillä... Vielä ei ole semmoista makeutta kyllä tullut. Toivottua makeutta ei ole kyllä. Tästä tulee vähän pienempi, niin olisiko se sitten semmoinen? No perkele. Miten tässä ei nyt niinku... Mä oon kohta puoltusinaan näitä syönyt ja edelleenkään ei ole semmosia niinku makeita. Hyvältä nää näyttää, mutta maku ei sitten oo ihan toivotunlainen. Pitääpäs lähteä ihan kahtomaan, kuule, kun mulla on tuolla toinen rasi tuolla jääkaapissa, että mikä on homman nimi? Nää on belgialaisia. Mä olin olevinaan ostanut suomalaisia mansikoita. Ja 2 tämmöstä isoa rasiaa vielä. Joo. Ei ollut suomalaisia mansikoita, ei. Taitaa kyllä jäädä nyt syömättä. Ei todella ollut niin hyviä kuin suomalaiset mansikat. Ostin kilon noita. Kyllä mua harmittaa, että ehkä hieman tarkkuutta vaaditaan jatkossa.